hoitavaa sykettä. Ja mulla on pelkästään silmäkiä. Joo, tässä on tämä kyllä. Se onkin. Thank you.
vaan sitä pentua varmaan, että mä vielä menen. Yeah.
Thank you.
tässä on jopa salamia salamasta ehkä siimisen. Joo, mutta vesän tää on hirveän vaikea. Se, tuo mennä tässä pokkari. Pokkari on vähän tässä jo niin hyvä. Kaikista kolmesta on, kun mulla on aato miennyt ennen jaksa siinä samaa tavalla Joensuussa. Pakko vähän. Joo. Ihan liian tota iso pakko. Thank you.
Thank you.
Thank you. Kuinka paljon?